Iho on kyllä palvellut minua paremmin kuin minä ihoa. Aika harvoin tulee puhuttua ihon ikääntymisestä toisten naisten kanssa. Se ehkä on semmoinen vähän arka asia. LV-ihonhoitosarja 55-vuotiaille kehitettiin ihan siitä lähtökohdasta, että ikääntyneen ihon ominaisuudet on erilaiset kuin nuorella. Ja ikääntynyt iho tarvitsee hoitavampia ja kosteuttavampia tuotteita. Yhtenä päivänä siinä 6-10 mä huomasin, että ihohan on elänyt ihan omaa elämäänsä. Mä löysin yhtäkkiä ihostani, kasvoista erilaisia läikkiä, puhumattakaan tietysti rypyistä, jotka sattuu olemaan esimerkiksi vaikka reisissä, mitä mä en ymmärtänyt ollenkaan. Kun sitä muuttuu, niin kyllähän sitä katselee itseensä vähän arvostelevasti. Pitäisi ruveta hoitamaan itseensä viimeistään tässä vaiheessa. Mieluummin tietysti olisi pitänyt hoitaa vähän aikaisemminkin, että se iho ja koko vartalokroppa, koko keho pysyisi niin kuin terveenä ja hyväkuntoisena. Vartalon ihon mä kyllä laiminlöin hirveän pitkään. Ja mä ajattelin, että kun on vaatteet päällä, niin kuka sitä huomaa, en edes minä itse. Nyt suihkun jälkeen mä käytän kosteusvuodetta samoin saunan jälkeen, koska iän mukana varsinkin kutiavia kohtia on tullut aika paljon. Ja purkkien määrä sen lisääntyy mun kylpyhuoneessa ja ne on kaikki tätä kosteutta varten. Mielestäni tärkeä asia tämän tuotesarjan kehityksessä oli se, että me löydettiin tämä alhaisen pH ja ihon hyvinvoinnin välinen linkki. Eli huomattiin, että pH4-tuotteilla hoidetaan iho paljon tehokkaammin kuin mitä pH6-tuotteilla, etenkin tässä ikääntyneessä ikäryhmässä. Mä huomasin, kun mä menin passikuvaan, niin mä kattelin itteeni vähän niin kuin vieraan silmin, että mulla on tullut tommoset hamsteripussit. Sitten mä kattelin muita ihmisiä ja mä huomasin, että toiset vanhenee eri tavalla, ne rypistyy niin kuin rusinaksi. Mutta se kertoo siitä elätystä elämästä kuitenkin. Minkä mä oon huomannut, niin vanhemmiten pitää hymyillä enemmän. Se on sellaista pientä kasvojen kohotusta sekin. Monesti kysytään, että no mitä hyötyä siitä ihonhoidosta on tällaisella alhaisen pH-tuotteella tai mulla, että eikö nyt käyttää ihan tavallinen rasva, mitä aina ennenkin käyttänyt. No siihen voi sitten sanoa, että no jos se sama voide toimii hyvin, ei ole mitään ongelmia, niin ehdottomasti kannattaa jatkaa. Mutta sitten jos alkaa huomaa, että nyt tämä sama tuote ei enää toimikaan, alkaa kiristää ihoa, alkaa tulla sellaisia kutinoita ja kihelmöintäjä, niin silloin voi miettiä, että voisiko se ollakin, että se onkin sitten väärä tuote, että se ei enää toimi mun iholla. Ja siinä vaiheessa kannattaa siirtyä sitten nimenomaan ikääntyneille suunnattuihin tuotteisiin.